Moi, kelis koi, kelis juuri sinulle siellä, juuri sinulle. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Jos kontsa kiinnostaa, niin muistapa laittaa kanava tilaukseen. Pikaistakin pikaisempi keskiviikon huikopalaa. Siinä on takokuoria, pirkan sellaisia, 3 sibaletta, kanagebua, juustoa. Testissä 2 min huikopala. Tässä meni kuulkaas paltiarallaan 2 minuuttia. Kaikkinensa. Ei ole kovin hankala. Poppista päälle. Ja toikin on sitä kanaa. Tiedänkäs mä tänne saan? Odottakaa. Noin. Nyt sitä on joka paikassa. Poppomiehen herkkua. Tokihan tänne nyt ehkä olisi vielä voinut laittaa jotain salaattia. En tiedä, olisiko tänne mahtunutkaan. Ei nämä tarvii mitään salaatteja. Niin sitä oli sanomassa, että tämähän on tosissaankin sitä kanakebua sitten. Naudanlihasysteemeitä. No thanks. Ui. No niin. Kyllä muuten on. Varsinkin kun tätä laittaa. Tää ei tulista ole, mutta äärimmäisen hyvää. On nimittäin hyvää. Toi kanakebuukin, niin todella. Todella. Nam. Arvosanaksi 2 min huikopalalle. Siihen jos jalluja olisi muutamat chibaleet vielä heittänyt päälle, niin se olisi femma katta femma ilman jalmareita. 4/5. Poimii. Tämmönen pikainen keskiviikon pätkä. Yes. Murr. Jentes.